Ei tule ääni. No alright. Let's see. Tulee. No tulee äänikin. No hyvä. No puhu. Okei, moonwalk. No, No, cheek. No niin, sulkapallokengät. aloita täältä. Täältä. Miten päin? Nyt. Näin päin. Ei kun toisen suunnan. Siis näin päin. Takaperin. Mm. Billie Jean, she's got my dream. Ei se noin Billie mene. Jean, you got my ooh. Ei kun muun valkki. No vittu, en minä semmoista osaa. Harjoittele. No, millä kun ei rullakenki, maksaa aika paljon. Vaan mennässä näin niinku, että lähtis hiihtämään. Joo, okei. No, älkää musiikki tulee omasta päästä. Billie Jean, she's got my dream. Billie Jean. Muun valkki nyt tähän väliin. Oliks täydellinen? Mä pistän taustamusan.